mitään työkaluja. Sitten jos joku hajoaa, niin ainakin joltain löytyy. Mä oon ollut kyllä semmos patterian vuokra. Mikäs kolmin jalka tehdä? Ai jumalauta. Kertokaa. Ahista. Mä jakson lähteä hankkeen. Mä jaksan avata. Onks siellä kiire jo? Hyvä. Ei oo näin mielenkiintoista. Ja pistemä laatu. Kato, nyt se on. Vittu mun lada on tulossa ihan just. Tää kyllä harmittaa. Joo, toi IL-02. Oli vähän puhtaampi ennen kuin mä tulin. Murtavasti. Ja vertaa heitä tuonne tämän, mitä 4 vuoteen pestää? Ei ainakaan. Niin. Ja kato, heti on tommonen. Siis miten tää nyt on mahdollista, kun mäkin... Tää on yhtään paskasempi kuin mun vaikka tuota ton pesustan tein montaa. Eihän tää kannata pestä, perkele. Ei. Mä käyn muuten pitkään aikaan tossa talona. No et saa kyllä sitten tulla ajanukkaan. No en mä, semmosessa niin, suolamellissä on joutunut eilen. Kaupungissa melkein lähinnä. Niin sun varmaan katsot kaikki kulkureititkin sen mukaan, että päästään ihan pelkällä lumella. Totta kai. Ehdoin tahdon kurasta. Tossa kärisi aika hyvin. Me tässä ei saa enää ilman, kun tää mahtelas. Justi, sun samaras on rikki. Hän käy nyt hajottaa sitä. Tai siis oli. Tai joo. Niin, siitä niiltä puuttuu tosiaan jo. Oi jumma. Se nyt toi on ihan turha noin. Ois pitänyt purkata konepelimalle. No niin. Arvoin puhutus heidästä. Sika säkissä hankittu. Hyvä huomaa. Niin kyllä sitä luottaa niin paljon myyjää, ettei sitä katso konepelimalle. Sit paljastuu tollasta. Tästä tulee Jasulle vielä sanomista. No ei silläkään ne kauan ne autot pysy perkele, kun se koko ajan prokaa niitä. Sitten kehuu, että 2000 kilometriä on luotettavasti toiminut. 2000 kilometriä parin viikon lopun reissut. Sitten nyt se, mikä siellä se ukko, joka siellä Venäjällä käy, niin katselemaan niitä Aztec-osien hintoja sieltä. Että ja sitten jos ne ei ole kalliita, niin tilautuu siellä kokonaan satsiin uusiksi. Ja kaikki, mitkä voi vähänkin viitata tuohon sekin siinä valoon, ja sitten se senkin jälkeen palaa, niin sitten mä annan olla. Siis ekku pelaa ihan varmasti niin kuin pitääkin, mutta... En uskalla. Siellä vaan taaksepäin. Ei pala. Ei pala, mutta hirisee. Nähän nää mun makkarat lämpenee ollenkaan. Sä asut täällä inerseakolla.
Voi että, onpa se lämmin. Ai! Mennään turvalle niitä ovia. Katsotaan tätä rauhoittavia. Tän on näytän tapakäskykin sisäistänyt. Kuvittelee olevas niinku Ossi Osborne ja silleen tässä. Sairaan!